Maitoallergian hoito perustuu maidon välttämiseen eikä lehmänmaidolle allergisen hoitoon käytetä muidenkaan eläinten maitoa. Muiden ruokien kuin maitotuotteiden välttäminen ei edistä maitoallergian hoitoa. Ellei rintamaito riitä, imetyksen tehostamisesta huolimatta imeväisikäiselle lapselle annetaan niin sanottua pitkälle pilkottua hydrolysoitua erityisvalmistetta ainakin 1 vuoden ikään asti. Onneksi suurin osa sietää näitä valmisteita ja alle 2% maidolle allergisista tarvitsee aminohappopohjaisia erityisvalmisteita. Suoliston bakteeritasapainon saavuttamiseksi ja suotuisten suolistobakteerikantojen tukemiseksi voi olla hyödyllistä käyttää oligosakkarideja tai probioottisia bakteereita sisältäviä imeväisen kliinisiä ravintovalmisteita. Maidon välttämisen tarkkuus ja kesto on sovittava lääkärin kanssa jokaisen lapsen kohdalla erikseen yksilöllisesti. Jos allergiatestien ja maitoaltistuksen perusteella todetaan merkittävä riski voimakkaalle yleistyvälle allergiselle reaktiolle eli anafylaksialle, maitoa on vältettävä täydellisesti ja hyvin tarkkaan. Tällöin varalääkityksenä määrätään myös antihistamiinin lisäksi adrenaliini-injektori, jota on pidettävä aina mukana. Osalla lapsista on lievempi maitoallergia ja he voivat sietää maitoa esimerkiksi voimakkaasti kuumennettuna ruokien sijassa, vaikkei maito sellaisenaan juotavana sovikaan vielä heille. Tällöin maidon käyttö oireiden sallimissa rajoissa saattaa nopeuttaa luontaisen sietokyvyn kehittymistä maitoproteiineja kohtaan. Maitoallerginen lapsi saa reseptillä määrätystä erityisvalmisteesta Kela-korvauksen enintään 2 vuoden ikään asti. Etuutta haetaan Kelasta lääkärin tekemällä B-lausunnolla ja korvattavuuden saannin edellytyksenä on valvotulla maitoaltistuksella todettu maitoallergia. Yli vuoden ikäisellä lapsella, jolla ruokavalio on monipuolinen ja kasvu on johdonmukaista, voidaan antaa erityiskorvattujen valmisteiden sijaan myös soija- tai kaurapohjaisia valmisteita. Ruoka-allergiaa sairastavat yli 1-vuotiaat lapset voivat saada vammaistukea, jos heillä on vaikea maitoallergia ja lapsi tarvitsee adrenaliini-injektorin varalääkkeeksi. Tuen myöntämisen edellytyksenä on, että terveydenhuollon yksikössä tehdään altistuskoe ja kokeessa todetaan, että pienikin maitomäärä aiheuttaa vaikean allergisen reaktion. Vaikeaa maitoallergiaa sairastava lapsi ja hänen perheensä voivat tarvita tuekseen myös erikoissairaanhoidon moniammatillisen hoitotiimin, kuten lääkärin, sairaanhoitajan, ravitsemusterapeutin, kuntoutusohjaajan ja sosiaalityöntekijän ohjausta. Onneksi maitoallergian ennuste on hyvä ja suurin osa lapsista pystyy käyttämään maitotuotteita normaalisti kouluikään mennessä, erityisesti jos allergista herkistymistä todetaan vain heraproteiinille eikä kaseinille. Maidon sopivuus onkin syytä varmistaa uusinta-altistuksella noin vuoden välein. On hyödyllistä tietää, milloin maidon käyttö muuttuu turvalliseksi. Rajoitusten purkaminen hallitusti, eli uusinta-altistusten avulla vähentää stressiä, helpottaa arkea ja tukee maidon luontaisen sietokyvyn kehittymistä ja ylläpitämistä. Allergioihin liittyen lisätietoa ja tukea saa myös allergia-, iho- ja astmaliitosta sekä paikallisilta allergia- ja astmayhdistyksiltä.